Moikka! Mä oon Olli Halminen ja valmistuin ylioppilaaksi Rauman lukiosta vuonna 2010. Mä väittelin tekniikan tohtoriksi nyt tammikuussa 2023 ja toimin tällä hetkellä vierailevana tutkijana Aalto-yliopistossa. Mä päädyin suoraan lukiosta Aalto-yliopistoon opiskelemaan tuotantotaloutta ja valmistuin 2016 diplomi-insinööriksi. Pääaineena oli tuotantotalous ja palvelujohtaminen, sivuaineena käyttäjäkeskeinen ohjelmistosuunnittelu. Sitten sen jälkeen suoraan aloitin väitöskirjan tekemisen, joka sitten kestikin noin 6 vuotta. Tämä tohtoriopintojen aika mä olin koko ajan kyllä sitten ihan palkkatöissä yliopistolla tekemässä erilaisia projekteja. Et väitöskirjan lisäksi tein sivuprojekteja, joissa muun muassa asiakkaina oli valtiovarainministeriö ja erilaisia sairaaloita. Ja meidän tutkimusaihe liittyy sote-johtamiseen, eli koitetaan tutkia, että millaisia lääkkeitä esimerkiksi kannattaisi antaa eri ihmisille, millaista henkilökuntaa sotessa tarvitaan tulevaisuudessa. Ja esimerkiksi, että miten tietotekniset tai tekoälyratkaisut vois auttaa potilaiden hoidossa tulevaisuudessa. Työ on aika kansainvälistä ja mä olinkin juuri 2 viikkoa sitten Amsterdamissa tällaisessa 30 000 hengen sydänkonferenssissa esittelemässä omaa tutkimustani erääseen lääketutkimukseen liittyen. Sen lisäksi esimerkiksi olen Kiinan yhden provinssin terveysministeriölle esitellyt suomalaisia sote-tilastoja ja käynyt muutamankin kerran tutkimusyhteistyötä tekemässä Singaporen kansallisessa yliopistossa. Mun lukion ehkä tärkein oppimiskokemus tuli jo silloin ensimmäisenä syksynä ekalla matikan kurssilla. Mä olin mielestäni vastannut ihan oikein kokeessa ja sitten Sirpa Aalto aika jämäkästi sanoi, että ei näillä kyllä täysiä pisteitä missään nimessä tule. Niin lyhyet vastaukset, joissa ei ole mitään sanallisia perusteita, eivät enää lukiossa riitä. Mä sitten sisunnuin tästä ja oli tämä Maolin ekan vuoden opiskelijoiden matikkakilpailu, niin kirjoitin sinne sitten sellaisen suunnilleen äidinkielen esseen verran tekstiä niiden matikan vastausten yhteyteen, ettei nyt jää mikään epäselväksi. Ja lopputuloksena oli Suomen toisiksi parhaat pisteet sitten niistä matikkakisoista. Ja mä pyydettiinkin sitten tämmöiseen Suomen lukiolaisten matikka-olympialaisvalmennusjoukkueeseen sitten. Ja siinä koko lukion ajan sitten kävi erilaisissa matikkakilpailuissa. Se oli oikein hauskaa ja muutenkin lukiosta paljon muistuu mieleen tämmöiset erikoisemmat projektit, kuten musiikkiprojekti, missä tehtiin progressiivinen rock-konsertti auditorioon, lukudiplomin suorittaminen, sekin oli oikein hauskaa semmoista, ei ihan normaalia lukioarkea. Meillä oli yleensä aika hyvä semmoinen kaveriporukka lukiossa, jossa tehtiin juurikin kaikenlaisia näitä projekteja tai esimerkiksi päädyttiin tekemään matikan derivointikurssi ihan itsenäisesti, kun se ei sopinut kellään mihinkään kurssitarjottimelle. Mä koitin aina lukiossa olla stressaamatta, kun jos oli kiinnostava aihe, sitä opiskeli mielellään. Ja jos oli vähemmän kiinnostava aine, niin kyllä sitä nyt opiskelin, mutta sitten koitin olla aina stressaamatta sitä arvosanoista, jos oli joku asia, mikä ei nyt ihan ollut semmoinen omaa mielenkiintoa sopiva. Niin mun mielestä tällä kombolla pääsi aika hyvin pitkälle, että sitten just ne aineet, jotka kiinnosti, niin ne sitten kirjoittikin ja niissä meni aika hyvin. Mä sanoisin, että lukiossa kannattaa opiskella opiskelemaan. Et lukio on oikein hyvä aika treenata kirjoittamista ja lukemista ja ajattelua, että paljon sitten sen jälkeenkin joutuu työelämässä opiskelemaan uusia asioita. Esimerkiksi mä koodaan nykyään päivittäin ohjelmistoja, mutta sitä ei lukiossa sitten tullut vielä opiskeltua lainkaan.
Ja esimerkiksi tämmöiset uudet tekoälyratkaisut tai muut, jotka tekee tekstiä, niin mä en semmoisia voi työssä käyttää, kun ne on vähän liian yleisluontoisia kumminkin. Että aika usein sitä sitten täytyy opiskella ja kirjoittaa ihan itse kaikki lauseet, ja siihen kyllä lukio oli tosi hyvää treeniä, kun missään myöhemmin pääsen niin paljon esseitä kirjoittamaan. Mutta tällaisia kuulumisia mulla, isot tsempit tähän syksyyn ja lukio-opintoihin, ja pitäkää hauskaa.